Terve vain ja tervetuloa Brisbanen Suomen radion haastatteluun. Olemme täällä ATC:n studiolle Helsingissä, eli Assemble the Chariots. Suomi-metallin ehdottomasti kovin tulokas, tai onhan ATC itsessään ollut jo 10 vuotta. Tässä haastattelussa bändin solisti Onni Holmström. Voitteko esitellä itsenne ja mitä teet ja mitä musiikkia soitatte? Joo, no sieltä tuli kaikki tarpeellinen, eli Onni Holmström on nimi ja suomalainen extreme metal -yhtye ollaan. Meidän spin on se, että me tehdään elokuvamaista extreme metallia. Ja se varmasti tarkentuu haastattelun aikana myöhemmin, mutta niin kuin soundi-juttu ja ehkä myös vähän semmoinen imago-juttu. Koitetaan tehdä vähän semmoisella omalla tatsilla. Moni muukin taitaa tykkää tästä ATC:stä, kun tuossa Metal Hammerin haatossa äänestyksessä teidät valittiin, tai teidän biisi Departure valittiin niin kuin the 15 best new metal songs you need to hear right now. Onko tuonut paljon näkyvyyttä? Joo, Metal Hammer on käsittääkseni, jos ei isoin, niin ehdottomasti yksi isoimmista julkaisuista. Niin kyllähän sieltä, varmasti sieltäkin on tullut. Sitten siellä oli itse asiassa yksi toinenkin Metal Hammer -äänestys, joku semmoinen Track of the Week -äänestys, mikä me puskettiin läpi, blastettiin joka päivä jokaisen bändin jäsenen ja bändin Instagram-storeihin, että nyt käytty vittu äänestämässä meitä, niin sieltäkin tuli semmoinen playlistisijoitus sitten Metal Hammerin omalle playlistille. Mä väitän, että sieltä tuli jopa vielä vähän enemmän näkyvyyttä ehkä, mutta tälleen muuten on vaikea arvioida, että mistä yhdestä paikasta näkyvyyttä on tullut eniten, koska se on niin, no Spotifysta näkee jonkin verran, että sä näet, että mihin listoille sun bändin musa on vaikka lisätty. Niin sit sä näet, että kuinka monta kuuntelua siltä listalta on tullut. Mutta pääasia on ollut meille se, että se on selkeästi tuntunut uppoavan ja just on sitten ollut niin kuin pieni tekijä tai iso tekijä, niin kaikilla on ollut semmoinen yhtenäinen näkemys siitä, että for better or for worse, niin meidän musiikin se eeppisyys ja sellainen, no just se elokuvamaisuus, elokuvasoundtrackimäisyys niin kuin paistaa läpi. Ja se on ollut meille ehdottomasti niin kuin kaikkein tärkein juttu, että se osa meidän visiota niin kuin tulee esille. Että me ollaan niin kuin bändi, niin kuin metallibändi ensin, mutta sitten samaan aikaan me ollaan niin kuin elokuvasoundtrack-bändi. Onko mitään erityistä elokuvaa tai elokuvia, mistä tavallaan toi inspiraatiota on haettu, kun teidän musavideotkin on kuitenkin aika eeppisiä, ja niin onko jotain elokuvia, mistä se on niin kuin inspiroitu? Nyt en osaa sanoa silleen varmaksi, koska mä en ole niin kuin säveltäjä meillä, eli meidän säveltämisestä ja tuottamisesta vastaa oikeastaan yksinomaan Kevin, toi meidän kitaristi. Ja sanoisin, että mä pystyisin lonkalta nimeämään muutamia elokuvia, mistä Kevin on aikanaan inspiroitunut, mutta mä en halua puhua toista ihmisten puolesta, koska mä voin myös olla tosi hyvin väärässä. Elikkä vastaus on todennäköisesti ehkä enemmänkin niin päin, että ei ole niinku varsinaisesti mitään tiettyä spesifiä elokuvaa, mistä on ehkä haettu jotain liidejä tai soundeja, vaan enemmänkin sellaista fiilistä, mikä yleisesti tai yleensäkin vallitsee niin kuin skifi- ja eeppisissä taisteluskifi-tommosissa elokuvissa, että se fiilis on enemmän se. Joo, se on mun vastaus. No, mutta se on vastaus. Teillä tuli just toi debiuttilevy Unyielding Night, ja mä kävin katsoa teitä tuolla Onteroksista ja sen levyjulkkarikeikan, ja oli muuten helvetin kova keikka, että kiitos. Odotukset tuli korkealla ja odotukset kyllä ylittyivätkin, että teillä oli ne kaikki grafiikat ja soundit todella kohdellaan. Ja eikö teillä ollut toi Onterox vielä loppuun myyty? Joo, oli kyllä
pienestä stressaamista huolimatta oli kyllä tosi sukseen ilta. Et saatiin myytyä loppuun se edeltävänä yönä. Elikkä nyt saatiin CVC:n sitten se, että debyyttialbumi julkkarin keikka on myyty ennen keikkadeittiä. Se on tärkeä juttu noissa keikkamyyntijutuissa käsittääkseni, että tommosen jutun saa CVC:n. Mutta sitten taas noista CV-jutuista ulkopuolisesti, niin onhan se niinku fiilikseltään myös tosi kiva juttu, että jengi on selvästi kiinnostanut ostaa tota lippua keikalle. Ja me vähän ounasteltiin, että jengillä varmaan onkin sitä kiinnostusta, niin sen takia me sitten panostettiin siihen showhun aika paljon. Meillä ei oikeastaan jäänyt hirveästi käteen siitä showsta itsellemme, mutta sen ei ollut tarkoituskaan olla meille semmoinen rahaa generoiva niin kuin show, vaan nimenomaan me haluttiin antaa sitten taas yleisölle, jotka sinne tuli, sellainen kokemus, että ne on tullut johonkin multimedialliseen kokemukseen. Vähän niin kuin elokuvamaisesti ajateltu. Tai sellaisen, niin, me haluttiin tuoda sellainen heavy-teatteri lavalle. Ja kiva kuulla, jos se osaltaan onnistui se meidän visio. Mitkä oli fiilikset ton keikan jälkeen? Oli aika silleen yllättävän lungi fiilis. Mä stressasin oikeastaan ainoastaan sitä lippumyyntiasiaa tuossa koko keikassa. Eli että saadaanko me myyntiin loppuun. Ja sitten kun me edellisenä yönä sit saatiin myyntiin loppuun, niin sitten mun jotenkin kaikki keikkastressi katosi ihan kokonaan. Että keikka meni silleen, täysillä vedettiin ja sen näköinen show siitä tuli ja yleisö selvästi nautti siitä. Ja se oli kaikki se feedback, mitä mä niinku tarvitsin. Lippuja meni ja suupielet oli ylöspäin. Juuri niissä kohdassa, missä niiden pitikin olla. Ja jengi osti kanssa aika paljon myös meidän merkkua. Et se oli kans toinen semmonen niinku merkki, mistä mä päättelin, että ihmiset sit oli oikeasti digannut olla niinku näkemästään. Että sen jälkeen keikan jälkeen ne fiiliskin oli sitten, mitä mainioin. Että en ollut silleen, mulla ei ollut sellaisia stressiä, mitä usein on ennen keikkaa, mitkä sitten yleensä keikan jälkeen purkautuu semmoisena koomailuna, niin nyt mä oikeastaan kävin suoraan suihkussa ja roudaltiin vähän siinä ja sitten ilta menikin sitten niin kuin siitä aika normaaliin tapaan. Mä hämmästelin sitten siinä muutaman tunnin päässä, että jännää, kun ihan kun ei olisi periaatteessa vetänyt keikkaa ollenkaan, kun on niin, kuin niin normaali tai semmoinen huojentunut olo, mutta kyllä siitä hyvä fiilis jäi. Sitten teidän uudesta levystä, tai ensimmäisestä levystä Unyielding Night, niin voitko valaista tavallaan, mistä se kertoo, ja eikö se ole vähän niin kuin semmoinen konseptialbumi? Joo, se on konseptialbumi indeed, ja story on lyhykäisyydessään se, että Aquilegia-niminen planeetta avaruudessa ja sen kansa, eli aquilegialaiset, niin ne on niin sanottuja valon semmoisia palvojia, valon sotureita, valon puolustajia. ATC-universumissa jumalat ovat totisinta totta, ne ei ole mitään spekulaatioita, vaan ne on ihan konkreettisia asioita, mitkä on myötä ja vastavaikuttaa kosmisiin asioihin siinä, missä meillä täällä tosi maailmassa vaikka gravitaatio ja tämmöiset asiat vaikuttaa, painovoima vaikuttaa. Se on niin kuin voima siinä, missä muutkin, ja sähkö on ihan oikea asia täällä meillä ihmisillä maailman päällä, niin se on meidän magic system, jos tämmöisillä nörttitermeillä puhutaan. Onhan se aika taianomaista, että me voidaan nappia painamalla tehdä niin hirveän määrä asioita, mitä me täällä maailmassa voidaan tehdä. Ja vastavuoroisesti aquilegialaisten magic system on sitten se, että ne saa tähtien valosta sellaista energiaa, jota ne on onnistunut valjastamaan ihan tismalleen samalla tavalla kuin me ihmiset täällä maapallolla sähköä, niin ne on sitten kehittynyt semmoinen humanoidi alien rotu, ja ne on niiden, koska ne on saanut sitten niiden koko kulttuurin ja niiden agrikulttuurin ja tieteen ja taiteen pyörimään niin kuin valon kautta, niin sitten ne totta kai ovat kiitollisia valon jumalattarelle tai valon jumalalle, että ne on
sitten hän on antanut niille tämän kaiken. Joten luonnollisesti ne on sitten valoa palvova kansa myös. Mm. Siinä on tavallaan protagonistit. Antagonistisena voimana toimikoon sitten luonnollisesti pimeyden jumalan ikään kuin semmoinen ruumiillistuma, eli Evermurkiksi kutsuttu. Se on valtava massa erilaisia entisiä olentoja, jotka on sitten saatu sen Evermurkin pimeyden pauloihin niin kuin ikään kuin hypnotisoitua. Ja Evermurk ei siis ole mikään yksittäinen asia, vaan se on massa miljoonia tai miljardeja erinäisiä elämänmuotoja, jotka on ikään kuin niin kuin sanoin, ikään kuin hypnotisoitu niin kuin pimeyden puolelle. Ja sitten tämä valtava massa pimeyttä leviää ympäri galakseja ja mitä pidemmässä se leviää, sitä suuremmaksi se kasvaa, koska se syö valon lähteitä. Sen ainoan tarkoituksena on sammuttaa kaikki valot, mitä sen eteen maailmankaikkeudessa tulee. Ja Aquilegia nyt on sitten tietysti sekä symbolisesti ja tähän konkreettisesti hyvin valtava valon lähde sitten kosmoksessa sen takia, että ne on niin in tune, in touch with the light. Ne on niin tavallaan kosketuksissa valon kanssa ja näin ollen Evermurk sitten pyrkii menemään Aquilegiaa kohti. Ideana on sammuttaa tämä tämmöinen heidän näkökulmasta äärimmäisen vaarallinen tämmöinen kehittynyt valoa palvova rotu. Ja tossa on tämän levyn premissi. Elikkä alusta asti tiedetään, Departure-biisissä tiedetään jo, että se sota on tullut ja itse asiassa se sota ei mene hirveän hyvin. Tämä ykköslevy ei tarinallisesti mene hirveän pitkälle. Se ei oikeastaan voi mennä, koska vaikka tässä on periaatteessa 14 trackia tällä levyllä, niin siinä on oikeasti aika rajallinen määrä sellaista rivitilaa, mitä käyttää niin kuin ton storin selittämiseen, mutta se mitä tuossa tapahtuu on se, että ne pimeyden vaimot nyt löytää, Evermurk löytää Aquilegian ja tulee valtava sota ja Aquilegia tietysti häviää sen sodan, koska hän on vain yksi planeetta vastaan tällaista jättimäistä jumalallista pimeyttä, niin Aquilegialaiset oli sitten päättäneet ennen jo sen Evermurkin saapumista, että varasuunnitelmana ne lähettää niiden johtajan pois sieltä planeetalta. Semmoisella sukkulalla periaatteessa, escape podilla. Ja ideana on, että hän sitten ländää johonkin, jossa hän pystyy varoittaa muita kansoja ehkä maailmankaikkeudessa, kerätä yhteen vähän niin kuin valonvoimat. Ja ennen kaikkea aquilegialaiset on ylpeä kansa, niin myös pelastaa semmoinen aquilegialainen kulttuurillinen ylpeys ja sen ne tiedot ja taidot, mitä ne on niin kuin kartoittaneet vuosituhansien aikana. Ja tämän aquilegian johtajan nimi on siis Ulgrim, tai kirjoitetaan Olgrim. Ja sitten hänen kaksossisarensa Rahkel jäi sitten sinne planeetalle jälkeen. Niin kuin periaatteessa pitää niin kuin viimeisen semmoisen itsemurhataistelun, että sen saisi hidastettu. Että Evermurk ei vahingoskaan huomaisi, että sieltä lähtee ikään kuin avaruussukkulaveke, jossa Ulgrim sitten sijaitsee ja näin. Että tarina ei tuon pitkemmällä oikeastaan edisty tämän levyn aikana. Se on suunniteltu tuo levy sillä tavalla, että tässä ykköslevyn aikana, tämähän on siis trilogia, mitä me tehdään, ja nyt me julkaistiin meidän debyyttialbumi Unyielding Night, joka on trilogian ensimmäinen osa. Niin tämän ykkösosan aikana oli tarkoituksena vaan, että me tutustutetaan lukijat ja kuulijat kaikkiin niihin hahmoihin ja niihin elementteihin, mitä tässä tarinassa on, jotta sitten kakkoslevyllä ja kolmoslevyllä ja mahdollisissa muissa julkaisuissa pystytään sitten viemään sitä itse tarinaa eteenpäin. Elikkä tää on nyt tämmönen mun ratkaisu vaan, että loristisesti on järkevää, että ensin näytetään hahmot, tutustutetaan ne ja sit myöhemmin viedään ne hahmot sitten arkkeihinsa. Ootko miettinyt mitään, tai ootteko miettinyt mitään niin kun teidän grafiikatkin oli tosi makeita, että miettii mitään sarjakuvaa tai novelliversioita tästä. Joo, ehdottomasti. Tuossa on kuitenkin niin paljon, toi niinku kuulostaa ihan niin kuin, lore on tosi vakuuttava. Kiitos.
Niin, että on jotain ehkä mielessä. Ehdottomasti on mielessä. Ja koska mulla on aika suuruuden hullut kuvitelmat ja ajatukset ja haaveet tämän suhteen, niin mä en nyt niistä sitten sen enempää vielä uskalla höpistä. Mulla on taipumuksena haaveilla hyvinkin pitkälle asioita, niin... Mutta sanotaan, että kyllä suunnittelen päässäni kaiken maailman juttuja. Ja me kutsutaan bändin sisällä tätä pienenä nodina Marvelin suuntaan, niin ATC Cinematic Universe termillä tämä menee, että kyllä kaikki mitä me nyt on tehnyt ja mitä tästä eteenpäin teen tavallaan ATC:hen liittyen, niin kaikki kyllä tulee jatkuu tuohon samaa storya, tai jos ei samaa storya, niin siis samaan universumiin tulee kaikki tarinat kyllä keskittymään, mitä jatkossakin tulee. Että jos me julkaistaan, tai kun me julkaistaan toivottavasti muutakin meidän uramme aikana kuin tämä trilogia, niin kaikki ne muutkin julkaisut tulee liittymään samaan ATC-universumiin. Eli ATC Cinematic Universe on aluillaan. Onko tämä ihan ensimmäinen tällainen, niin kuin jonkun bändin tällainen vastine? Tai onks... Ensimmäinen, minkä minä tiedän, sehän ei suinkaan tarkoita, että se olisi todellisuudessa ensimmäinen, mutta en itse tiedä muita bändejä, joilla olisi tällä lailla rakennettu ja ajateltu tämä homma. Että siitä annan itsekkäästi itselleni ja Kevinille ja muille niin kyllä isot propsit, että ollaan uskallettu haaveilla isosti ja sitten vähän lähteä toteuttaakin sitä. Ja toi on oikeasti niin kuin ihan, sanotaan, että toi kokeilu on oikeasti ainakin omasta mielestä tuottanut tulosta, että teillä oli tosiaan kanssa nyt, te olitte soittamassa Saarihelvetissä, Dark Riverissä, onko teillä muita keikkoja nyt tulossa? Joo, tää on ollut kiireinen kesä kyllä, niinku ekaa kertaa tämmönen oikea festarikesä meidän bändille, että en kyllä malta odottaa, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Osan siitä tulevaisuudesta tiedän jo, ja tullaan tekemään niin kuin meidän toistaiseksi uran ehdottomasti isoin keikka nyt ensi kuussa. Me mennään Saint Auroran ja Lost Societyn kanssa soittamaan Iron Areenalle. Ja sitten meillä on tulossa Mors Subitan ja Brymirin kanssa pieni Suomi-rundi. Tai Mors Subitalla ja Brymirillä on Suomi-rundi loppuvuodesta, ja me soitetaan osalla niistä keikoista mukana. Oletteko sitä soittamassa jossain välissä ulkomailla? Onko teillä mitään, niin kuin, onko tunnusteltu mihinkään suuntaan vielä? Mulla ei ole tosta vielä päivitettävää sen enempää. Kyllähän verkot on vesillä, mutta me halutaan lähteä siihen maailmaan sitten sillä tavalla, että se menee alustasti oikein. Että tiedetään, mitä tehdä ja miten, kyllä on tarjouksia tullut. Aletaan nyt tulla tässä finaalissa, mutta Onni Holmes, miten sulla menee? No, vallan mainiosti, kiitos kysymästä. Niin kuin ennen kuin laitettiin rekki tässä päälle, niin sanoinkin, mutta nyt on itsellä siitä kiva tilanne elämässä, että töitä on just sen verran vähän, että jaksaa sit keskittyä tai pystyy keskittyä arjessa tällaisiin taivaanrannan maalailuihin ja suuruudenhulluihin ideoihin. Ja sitten nykyään kun olen täysin päihteetön, niin sit ei jotenkin meekään sitä rahaa mitenkään holtettomasti tai sillä tavalla, niin sitä ei oikeastaan tarvitkaan. Että mulla on jotenkin, mä oon siitä ylpeä itsestäni, että mä oon täällä vielä 20 kuitenkin. Ja mä oon nyt jo jotenkin löytänyt elämääni semmoisen tietyn tasapainon balanssin, mitä mä jotenkin aina luulin, että mulla ei ole koskaan mahdollista saada. Niin nyt se yhtäkkiä onkin rytinällä sitten löytynyt ja palaset on loksahtunut paikalle. ATC on ollut iso apu siinä ja ATC on se paikka, ATC on se mun muusa, niin kuin se paikka, mihin laittaa kaikki ne sellaiset haaveilut ja tollaset. Ja nyt kun mulla on semmoinen paikka, mihin kohdistaa se energia, niin se haaveileva taiteellinen energia ei ole enää niin kaoottista ja sellaista,
ehkä arkielämää häiritsevää, koska nyt sille on paikka ja oma suunta ja mä tiedän niin kuin, mitä mä teen, mikä on ihan käsittämättömän rentouttava tunne. Ja sitten se auttaa myös noista mundaaneista arkielämän askareista selviytymään paljon helpommin ja niitä tekemään paljon niin kuin isommalla tarmolla. Oli sitten kyse työasioista tai ihmissuhdeasioista tai vaikka ihan kämpän siivoamisasioista. Tuommoista asioista, mitkä tämmöiselle taiteelliselle, hiemeden rikkinäiselle sielulle on aina ollut tommosia, niin kuin muita ihmisiä niin kuin vaikeampia asioita. Nyt yhtäkkiä sujuu ja luonnistuu ja niistä jopa nauttii. Niin joo. Eli oikein hyvin oikeastaan menee. No mut jes, kiitos paljon haastattelusta. Niin jäädään odottelemaan keikkoja sitten. Todellakin, kiitos itsellesi.